Juuri näin. Ja nyt ollaan sitten matkalla sitten tänne päin. Mä sinne nesteilenyt ensin. Pieni vesikuuro ei olisi pahitteeksi, niin saisi puhdistusta, lakkaisi tää saamarimoinen pöly täältä tien päältä. Ei tarvitsisi tässä pölyssä ajaa. Eikä sitä kohta rupea tulee, kun tarpeeksi tulee lämpöä, niin sitten se menee siinä. Paistaa sinne aurinko oikein kunnolla, eikä tämmöstä pilvistä. Muutenkin on ollut harmaata tässä. Joo. Arkipäivää näin hiljaista. Yleensä tässä on niin hirveä liike. Ja karjut vielä, mutta eipä tässä nyt silleen. Tuossa mielenkiintoista, kun tuossa jon kahvia katon tuossa telkastani kakkosta, niin eikö sieltä asunut ruokaa? Rupeaa olemaan noin ruokaunut vähän liikaa. Niistä osaa ihan hyvinkin. Tuo kappauskeittiössä on kyllä hyvä katsoa kyllä. Mut nää kyllä nämä ruottalaiset ja norjalaiset. Rajesta, kun ne tekee makeeta ruokaa, niin he ovatin makeeta. Kyllä se siitä. Dösen perässä. Se siitä. Tänne. Olisi tietysti päässyt tuolta Jokiniemen kautta vähän nopeampaa. Nopeampaa olisi päässyt Olisi ollut sitten vähän niinku silleen helpommin mennä nyt täällä. Nyt mä katson tuolla skoudet. Valot pilkku. Kato perkele. Siellä on varmaan taas joku suojatie-episodi ollut. Kun nähdään nyt tätä suojatie-juttua. Tarkkailevat näitä suojateitä, missä ei ole liikennevaloja. Niin ovat niiden kanssa tarkkana. Nehän oli saanut jo maanantaina ihan hirveesti. Kahdelta oli lähtenyt jo kortti saman tien siinä. Että oli niin räikeitä se touhu. Se on ihan selvä juttu, että mitä hemmettiä siellä pitää kikkailla siellä auton autolaajaessa niin kuin puhelimen kanssa ja tommoista. Kyllä se kerkii sen soittaa sen puheluun, jos on tai tekstarin lähettää sitten, kun pääset johonkin semmoiseen, mihin voi pysähtyä. Koska ne niin kiire ei saa olla, että ei muka niinku sit tommostakin asiaa voi soittaa turvallisesti ja kunnolla jossain muualla. Mut yksi mikä mä sanoisin, mikä on sit kans, että sit jos ei oo sitä, että näplätään jotain laitetta autossa, niin sit on se, unohdetaan se mitä autokoulussa opetettiin. Että havainnoit kaukaa jo, mihinkä oot menossa. Ja ketkä on menossa tien ylittä ja niin edelleen, niin ei tule yllätyksiä. Että se on se yksi, mikä unohtuu monesti. Että katsotaan sinne, ei riitä, että sä katsot suoraan eteenpäin. Pitää katsoa vähän niinku tonne sivullekin päin, että mä kuulin itse ajoin tuossa silloin 2006, niin tuli paljon ajoa tuolla ihan ydinkeskustassa Helsingissä, pää-Helsingissä, niin siellä oppi se, että joka suuntaa
pitää olla valmis katsomaan. Tai muuten napsahtaa. Vaikka nopeus ei olisikaan kova, mutta siitä huolimatta. Siellä koskaan tiedä milloinkaan oli joku vanhus menossa tie ylitte, tai sitten se tulee just semmoisesta kohdasta, että se jää pikkasen katveeseen, tai sitten jonkun auto nurkkaa just semmoisessa kohdassa, että sä et meinaa vaan nähdä sitä, niin tarkkana sai olla. Et valmiina piti olla painaa heti jarrua, jos niin on tiukka paikka, ettei jää napsahtaa. Joo, et silloin alkuun niin se oli ihan outohan se oli silleen, että kun Riihimäellä ei semmoista niin kuin ollut. Riihimäellä on toisenlaista tietenkin liikenne, mutta se tarkoittaa, että ei ole niin vilkasta. Ja siellä piti vaan niin kuin olla sitten tarkkana, mutta muuten niin kuin tolleen liikenteessä, mutta ei siellä niinku ollut silleen niin kapeita katuja. Kyllä se siitä. Joo, tännehän sitten nesteelle. Sitten pesu. Saisinko me auto tuohon johonkin? No onpa täällä nyt. Toi tunkee tietysti tohon. No minä en oo kauan tässä, kun mä menen sen pesu hoitamaan. Mä viitin siitä videota, niin mä pääsen sen ajaksi, pesun ajaksi kameran kiinni.